Tänään oli ihan kiva päivä töissä. Me tehtiin vähän kaikenlaista. Mä en muista kaikkea niinku ulkoa, että mitä me tehtiin. Kato, kun me tehtiin vähän kaikenlaista. Ja sitten myös mä katsoin, luin tänään yhtä kirjaa. Mä katsoin sen, että kun panttivanki. Kirjailija on Karen McIntosh. Tämä Clara on tehnyt 5 kirjaa, mutta mä luen, mun äiti on lukenut myös tätä kirjaa, mutta se on lukenut, annoin sinun mennä, mä luen Panttivankin. Ja sitten kun mä oon lukenut Panttivankin, niin mä luen yhden toisen jännityskirjan. Mulla on 11 kirjaa, mitä mä oon lukea, mutta en ole niitä kaikkia vielä lukenut. Ja mä katson yhtä japanilaista elokuvaa. Ja sitten ootas. Niin sitten katsottais, niin ootas. Mä katson sen nimistä japanilaista elokuvaa kuin toi Borgo Rosso.